Juokse yhteen suuntaan. No, vaikea juosta, se tulee kuulossa. So? Ammut takas. Ne. Helppoa. Ei jäädä makaamaan. Ei tää kukaan muukaan on mennyt mihinkään. Ei vai. Me mennettiin lähteä takalinjaan kiusaa vastapuolta, jos tehdään tässä samat kuin viime vuonna. Eli? 50 tiputusta, 3 estölkkiä, lipuryöstö ja pöllinä yksinään ton liitonarki. Miten se sen on? 45 minuuttia siin meni. Miten pääsit sinne? Kävelemällä. Okei. Mut sitten on yksi sellainen hauska juttu. Ei vissi. Puukka. Kysynyt pärjää. Teidän selkä on aika helppo koukata. Sori jätkät. Mun piti olla semipää. Ups. Anteeksi. Guns don't kill people. I do. Keltainen hyökkää! Keltainen tänne ja sassii! Vittu liikettä! Tää on tyhjä! Melko tyhjä! Vittu keltainen tulossa on! Ei vittu, nyt äkkiä sinne! Mä otin kaikki ne vartijat sieltä! Vittu arkulle! Se on 2 vartijaa jäljellä! Hyökkäykseen! Kaikki lähtee sinne! Mitä teette? Laitakaa oikein se arkku, niin kaikki lähtee sinne! Vittu tiedät, että siellä ei porukka? No vittu, kun mä kävin tappaa ne kaikki! Siellä on 2 jäljellä. No niin. Mene peräs. Ja vähän paska tilanne.
Kuff. Helppoa tää lippu avata. Älkää helvetti menkää mihinkään. Hyökkäykseen. Hyvät soundit ainakin. Ah! En mä kuule mitä tää puupoksi huutaa. Tääs on keltainen perkele. On siellä kai. Mä näyttäis olevan. Asialle voi mitään, kun mä en kohta näe mitään ja... Olisin sanoa, että aika vittumainen paikka just tällä hetkellä. Meillä tulee vähän kiirus siinä tapauksessa. Suoraan ees. Tos suunnas. En mä näe tässä kuin yhden vaihtoehdon. Joku juoksee tänne helvetin nopeasti ja vie tarkku helvetti tästä. Käyttää tätä suojana. Liikuttaa tätä pikkuhiljaa eteenpäin. Tulkaa joku pittu osuma. Noin lähellä se oli. Vittu. Okei, hieno. Ai vittu. Ai saatana. No niin, lähdetään sit ottaa se saatanan pönttö sielt meille, niin saadaan ESC päästään pärisemään. Mä join jo äsken. Vesa, mikä veikkaus, että on vikana, kun välillä jää nappi pohja? En oo nyt leikit tekkiä tässä kohtaa, kun niin tota... Mä löysin tota naskilta tuossa SVD ja lähden kahteen onnokkaan lähteen tuonne hyökkäämään. Ja sitä vittu vielä sen pönttö siitä ja sitten mennään tuonne juomaan ES ja pelaa CS. Eikö me pelataan jo CS, eikö mitä vittua? Se on kyllä enempää energiaa juomiin. No mikähän mä oon sitten 12 aikaa? Ei, se on sit 5 aika. Tässä on semmonen duraset puhutoutu. Niin se yleensä menee.